Heinolan nosto laidan kautta keskialueelle. Hieno kääntö hyökkäysalueelle. Kanada vasemmalta Suomen alueelle sisään. Veto lähtee ja siellä repeää yleisö riemuun. Kanada siirtyy 1-0 johtoon. Ian Mitchell, turnauksen avausmaali hänelle. Toisesta aallosta nousee pakki mukaan ja niitä pakin kaipaamia osumia nyt tulee. Mitchell huudattaa Vancouverissa kotiyleisöä. Hieno kärkiveivi tätä maalia ennen ja Kanada saa sen mitä se haluaa. 1:30, puolitoista minuuttia pelataan vain ottelun toista erää. Kun Barrett Hayton alustaa ja siitä Mitchell etu yläkulmaa. Komea on rannekuti Mitchelliltä. Ja sinne sieltä olkapään yli oikean yläpesään helähtää. Kädet kohti kattoa ja Kanada 1-0 johtoon. Viimeinen minuutti käynnissä. Tolvanen. Maalitili avaamatta, kuten tässä on kerrottu. Tolvanen heittää kiekkoa kohti maalia ja siinä se menee! Se menee maaliin tuolta nollakulmasta ja Eeli Tolvanen avaa maalitilinsä loistavaan aikaan tässä turnauksessa. Avausmaali 46 sekuntia jäljellä kuin salama kirkkaalta taivaalta. Nollakulmasta kiekko verkkoon. Ja täällä on hiljaista. Suomi tasoittaa ottelun 6-5 vastaan. Eeli Tolvanen, turnauksen avausosuma. Tässä se tulee. Tuosta heittää kiekko kohti maalia. Taitaa olla Heponiemen polvari, johon se osuu. Ja sen jälkeen videotarkastus. Tuossa se käy sivuverkossa. Ja Heponiemen polvareista kiekko lopulta verkkoon. Tolvanen lähtee juhlimaan kohti Suomen vaihtoaitiota. Tästä vain heittoa maalille. Ja sitten yrittää uudestaan sinne maalin eteen kiekkoa pelata. Ja Di Pietro yllätetty. Katsotaan oliko juhlat ennenaikaiset, kun tämä on videotarkastuksen alla tämä osuma. Siellä ei Ahokas pysy housuissaan Suomen vaihtopenkillä. Di Pietro hölmistyneenä, että mitä tapahtui. Nyt jännitetään tuomarin ratkaisua. Se on hyvä maali ja Suomi on tasoittanut ottelun 1-1. Ty Smith, erittäin sulvaliikkeinen puolustaja, jättää taustalle. Nyt tulee toisen aalton syöttö. Maila sanoo itsensä irti siinä ratkaisuhetkellä Dobsonilta ja se avaa Suomelle 2 yhtä vastaan tilanteen. Nopeasti se muuttuu 2-2. Talvitie jättää. Utunen vetää ja Utunen vetää kiekko verkkoon! Suomi välieriin. Kanada on lyöty. Kanadassa 4:43 jää jatkoaikaa pelaamatta. Suomen pelaajat lähtevät juhlimaan tuonne Kanadan maalin taakse. Sensaatio on valmis. Toni Utunen maalin tekijänä. Vancouver on hiiren hiljaa. Suomi tekee tempun, mitä se ei ole koskaan tehnyt puolivälierissä. Kanada on lyöty ja Suomi 4 joukkoon. Vajaa minuutti ennen varsinaisen peliajan loppua. Heponiemi onnekkaasti 1-1. Rankkari Kanadalle jatkoajalla. Ja sitten Toni Utunen, turnauksen avauspiste. Jatkoajalla puolivälierissä. Ja Suomi välieriin. Ja mikä tätä tilannetta edeltää? Dobsonin mahtava paikka. Suomi lähtee suoraviivaisesti vastahyökkäykseen ja siitä tulee palkinto. Toni Utunen ei ole vielä tällä kaudella Tapparassa maalihanoja avannut. Ja nyt sitten Vancouverin 5. kierroksen varaus. Mahdollisesti tulevassa kotihallissaan pamauttaa siitä kiekon etuyläkulmaan. Mahtava veto. Ja juhlat ovat valmiit alkamaan. Kapteeni Arne Talvitieltä mahtava jättö. Ja loistava veto yläkulmaan. Olipahan tapahtumia tässä puolivälierä kamppailussa. Suomi tekee tempun, mitä se ei ole ennen tehnyt. Ja Kanada ensimmäistä kertaa koskaan kotikisoissaan mitalipelien ulkopuolelle.